loiva, oikee loiva, oikee alkujyrkkä, mutta aukee, pitkä, jatkuu ja vasen heti perähän siitä. Nönö, ja vasen, ja oikea perähän. No nelosta pesä, hyvä. Ja oikea. Vittu. Mennään vielä, ei mitään häntä. Mennään. Eto. Ja vasen. Alkujyrkkä. Aukee. Ja oikea menee täys. Vasen vähän pitää kattua, kiristyy loppuhun, menee. Ja oikea 90 pennakko siinä. Tilaa on, mutta tarkka. Helvetin tarkka. Hä? Hiipakkaa päihin. Oho. Hä? Kaksi sekuntia. Tuumi meni vituun, vittu mikä jarruttelu. Saatanan pöly. Ei kun ei tiennyt, en mäkään nähnyt yhtään mitään. Joo. Saatana, saatana. Älä ota ajohanskoja vie pois. Niin joo. Haistellen. Veto. Ja oikea heti perään. Ja oikea. Laiva. Ja vasen 90. Vasen kääntyy sieltä. Ja assulle tuloa varmaan. Tuloa, kun ei tuu. Tuloa. Tuloa. No joo. Ja vasen pyöriä. Ja haistele vain nämä paalit sitten, kun niitä on sisäkurivis jatkuu ja jatkuu. Ja vasen. Aukee. Okay. Ja suoraa. Ja oikea. Ja vasen. Enää. Jatkuu ja jatkuu. Vittu. Ja jatkuu. Vittu. Vasen. Saatana. Vittu, meni vähän vituun. Ei kuule mitään hätää. Aivan hyvin tuli. Ja oikea tiukempi. Ja vasen tiukempi kans. Ja oikea. Jatkuu oikeana. Ja vasen tiukka. Ja oikea. Käy tiukempi on tämäkin. Vasen loiva pitkä. Ja vasen. Vittu kun ei vittu, näe mit. Kääntyy oikealle loivana. Ja suoraan. Ja sitten kääntyy oikea. Ja vasen 90. Ennakko oli siinä. Ja asfalttia. Ja jatkuu ja jatkuu. Oikeaa. Loivana. Ja haistellahan oikea kääntyy. Vasen. Jatkuu vasen. Ja oikea. Ja kääntyy. Satana sä. Vittu! Mitä? Mä menin tappilla. Ja paali sisällä. Ja jatkuu. Ja oikea. Pitkä on tämäkin. Ja veto. Ja vasen. Ja haistele. Menee. Jatkuu vielä. Menee. Ja oikea. Pitkänä. Ja maalin ennakko siinä. Jatkuu. Vittu. Ja vasen. Ja oikea heti perähän. Saatana. Oli poka surki. Ei oliko, muuta voi. Oliko tää nyt se surkee? No vittu, melkein vois sanoa.
Kummi haisoo, niin se on ihme, jos sulla on vähän kummit tuossa. No ei joo. Ois tänne laittaa asfalttipyörät alle. No melkein. Mönö. Ja oikea, vasen. Vasen mönö. Ja oikea. Pitkä. Jatkuu. Mennään vielä. Mönö. Tänne vain. Ja tää mun vähän tiukka. Loppu mun. Ja siitä suoraan. Ja oikea ylähän. Ja kääntyy aika paljon. Ja suoraksi. Ja vasen. Mennö. Ja oikea täys. Ja oikea laiva pitkä. Mennö. Ja kääntyy. Ja kääntyy täältä vitusti. Hyvä. Yes. Vittu kun meni siellä jenkkeelle. Mä olin aivan viimeisen sekaisin siinä. Saatana mä muun. Vittu jotenkin. Ei. No problem. Pyöriä, mutta pidä pitävällä. Ja oikea. Menee vielä. Ja vasen. Ja oikea. On vasemmalla menee. Voivana. Ja oikea 90 ennakko siinä. Tarkka, ota vain pois. Hyvä. Ei sinne tarvitse vetää täysiä. Ja vasen menee täys. Oikea ennakko siinä. Ota pois. Ja tarkka. Kiitos. Ei oikein ollut. Aivan. Vähän meni kuinka sattuu viimeinen pätkä, kun ei ollut pyöriä ja pumppailtiin vaan maaliin tullaan. Osuttiin vielä kiveä, mä luulin, että menikö rengas tyhjäksi, mutta ei mennyt ja joku vissiin taittuu. Kiitos. Jenkaan poikasta. Kiitos. Ei mitään, kiitos sulle kuulta.